Eiköhän sekin sit jo pikkuhiljaa rupea olemaan luonnoltas tommonen tappaja. Winter ketun perässä, otti ite ylös ja aijan. Kattokas, mikä verivana! Tässä on ollut kettu. Ampumahetkellä tuosta tuli. Siinä on eka tippa ja sitten. Ei oo pojat etä.
tuolla siellä pötkentää. Sormilla. Se lähti niin kummallisesti, kato, kun mä ajattelin vaan tosta, mä päästä. En oo ikinä ampunut tää sormilla. Mutta niin. Mun meinas lähtee pakoon just saatana vaan. Niin. Mä ne näkyy tossa. Joo, siinä se on. Ei kun pois päin, niin sen aika. Ja mä en erinyt ottaa tätä valkosulaitetta mun. Alkaa kaspista saatu, niin kun just istahin siihen ja näin, että nyt se tulee sieltä. Kuvaan, kun siihen meitä hakemaan sen. Nostat vähän ylös sitä. Aiko hyvä täällä. Yeah! Paras on erinomaisen sekä Hassan. Eli siis kohta paras narkkukilpailu ja... Levä. Paskiainen. Hyvä, jäi. Hienosti poika nappakettuja. Oh, ja vielä mettäkin, jos tarvitsee.
Kuka siitä jää? Ei saa kukaan ottaa pois sitä, mutta... Eihän... Otetaan tämän pois. Ei, hyvä jätkää. Tuo muu, tuo tänne. Tuo tänne, tuo kettu. Hyvä kettu, joo.